Tässä matkalla, kun mä tulin kotiin, niin mä otin tuosta, kun mä otin käsyä, niin tämmöisen scratch-etiketin, mitä mä hyvin harvoin ostan. Jos pari ostaa vuodessa, niin se on ihme. Yleensä mä oon ostanut niitä toisia. Nyt mä ajattelin, että mä katson tämmöstä, että mä en edes tiedä, mitä tässä pitäisi tehdä. Tai scratchata se pitäisi, mutta mitä siinä pitää mätsätä. Niin sanoo, että scratchaa kaikki noi voittonumerot ja kaikki sun numerot. Jos yksikään niistä mätsää, niin voittaa jonkun summan, mikä siinä on. Mä en tiedä. Tuossa on näitä kolikoita, niin otetaan tosta. Mikäs tossa on? 50 penniä. 50 penniä. Mä en tiedä, mitähän tästä. Niin kai se on ihan sama, mitä tässä krätsää ensin. Että. Ja siellä on numeroita. Täytyy varmaan nuo numerot sit jotenkin mätsätä. Joo, en tiedä. No, katsotaan, jos sieltä tulee yhtään. Tässä ylhäällä on nämä voittonumerot. Noin. Turhahan tota on kokonaan tarvitse kliinata, kun vaan näkee ne numerot. Ja siinä on 42, 10, 92, 4, 6 onks ne. Nyt pitäisi noista sit joku näistä numeroista mätsätä noihin. Nolla yksi, silloin olisi voittanut kympin. Mä en tahon nähdä noita. No ei se ainakaan 10 ole. Mulla olisi ollut 10 tossa. Mä luulen, että se on 01. No mä tsekkaan sit nää paremmin. Mä en täältä näe nyt oikein näitä. Siinä olisi ollut 41. Onks mulla olisi ollut 42, silläkin olisi saanut kympi. Ei taida tulla mitään. 11. Kymppi vissiin. Neljä. Ei oo sitäkään. Tässä on kyllä aika monta näitä, mutta mä en oo ikinä voittanut mitään mistään tämmöisistä, niin sen takia mä niitä paljon ostele. Tuossa olisi saanut 100 000, jos olisi ollut 39. Ei oo semmoistakaan. Nää ei varmaan, nää on niin pieniä, että nää ei varmaan näy hyvin kameraa. Että mä en näe ennen kuin mä katon tänne. No, samapa tuo, mutta. Siinä olisi ollut 20, 09. Ei oo semmoistakaan. 13. Näistä muuten tulee aina roskaa, sen takia mä en oikein tykkään näistä. 13. 25 olisi saanut 100 sen. Ei oo 25. 24 olisi ollut. 28, onko mun 28? Ei oo 28. Tulis nyt edes 500 tai 10, että saisi omat takas. 34. Ei oo semmoistakaan. Sinne meni. 45. Ei mulla ole semmoistakaan. Tuolla olisi saanut 5-16, toi jo. No tässä on vielä muutama näitä, mutta eihän näistä tuu mitään. Kuutone. Tuossa on kuutone. Kyllä siitä jotain tuli. Jos en mä nyt väärin näe. Ja se näyttää, että se olisi. Tuossa olisi 06 ja tuolla on 06. 15. Siinä oli 15 dollaria. No mä jäin 10 voitolle vissiin. Ei tässä varmaan mitään muuta, jos siinä yksi on, niin ei siinä kahta ikinä ole. Mutta sain 10, mä sain voitolleet. Saahan sillä kympillä taas saa kääsyä. Joo, nää ei täällä ikinä varmaan kahta voi olla. Se oli toi 15 alaa, siitä tuli. No. Ei ainakaan tappiolle jäänyt. Mun täytyykin ostaa ensi kerralla. Mä luulen, että mä ostan kans tämmösen, kun mä siinä on. Niin jos näistä voittaa vähän helpommin kuin niistä toisista, niistä ei voita ikinä mitään. Joo, 06, 06, 15, 15 dollaria. Täytyy viedä se tohon Essolle seuraavan kerran, kun mä hakeen kääsyä. Niin mä voisin ottaa 3 sillä, 15 alaa 3 lisää, nää on 5 alaa kappale.
No, $15 tuli. Ensimmäinen kerta vissiin, kun mä ikinä voitan mitään, edes pientä summaa tämmöisestä. Joo, se on siinä ja se rupesi satamaan muuten. Mun täytyy nyt ruveta tekemään jotain ruokaa, mulla on hommat tehty tältä päivältä.